Jarska hakee ilmaiset lootit. Mä heitän Gruberin granaatilla. Ai, mikä? Mä siinä oli random ei. What's it? Ja mä otan tää bobo. Joo, sä olit tippunut. Sori, mä en ees huomaa. Tavalla heitille. Joo. Ei ku, sä sanoit jotain, että ai siinä oli joku. Mä olin sanonut, jaa jaa. Mä siis ei kun niinku sulle ei tullu mitään hitto mä downasin tai jotain vaan. Se oli vaan semmonen, että jaa siinä oli. Ei vitu Jarska. Ammutaan Jarskaa täällä. No oliks tää nyt vähän julmaa oikein, että tää kyllä. Ai tää ammuttu tää ikkuna. It's good to be bad. Tää on ihan niinku jossain leffa. Jarska oli varmaan tyytyväinen. Mut ei se oo saanut... Ei vittu, tommonen tuli kakka. Tämmönen Left 4 Dead -tyylinen, et yks pitää uhrata. Juu. Jäh. Jarska. Jarska oli valitettava sodan uhri. No sodan kitkaa juu, jättää matka. Ei vittu, se on nokalta ammuta se sinne. Joku vähän niinku mä silloin joinasin johonkin porukkaan, ne pelas sitä Enemy Below jollain kai. Se oli ihan nightmareli. Sit niillä oli jotkut noi kuittasko Jarska? Juu. Naureskelin vaan sitä, kun me ammuttiin.